Jos Kuukan puolimatkaan asti pystyy vetämään tätä vauhtia, niin sen jälkeen voisi kuvitella, että Matthew Birrer on sen jälkeen valmis itse ottamaan komennon tässä juoksussa ja valmis myöskin etenemään toivottua vauhtia. Kugan Birrer, Hänlan Brami. Ja sitten on Etelä-Afrikan Wadon Niivut myöskin kärkiryhmässä vielä mukana. Todella hyvin on Mark Coogan hoitanut vauhdittajan tehtäviä tässä juoksussa. Yllättävän hyvin pysyy myöskin Tom Hanlon ja Azedin Brami ja ehkä ennen kaikkea Etelä-Afrikan Wadon Niivut tässä kyydissä mukana. Muilla alkaa jo vauhti tuntua jaloissa ja jäsenissä. Ja eroa syntyy muuhun ryhmään tasaisesti kilpailun edetessä. Siinä loikkasi Mark Coogan radalta pois ja Matthew Birrer, Tom Hanlon, Azedin Brami ja Wadon Niivut. 15 metrin päässä heidän takanaan tulee sitten Mark Coogan. Siinä viisi parasta. Ja Hanlon vuorostaan nyt kärkeen. Ja kohta saamme 2 kilometrin väliajan. Peter Kowetsin ennätysjuoksussa väliaika oli 5.26,6. Ja nyt on kyllä vauhti pudonnut selvästi, mutta ei kovin ratkaisevasti vielä. 5.28,7. 2 sekuntia on matkaa ennätykseen. Se edellyttää melko hurjaa viimeistä kilometriä. Sen pitäisi taittua 2.37. Sen verran lujaa Peter Koets paineli Tukholmassa, että viimeinen kilometri meni 2.39 ja koska nyt oltiin 2 sekuntia jääty, niin 2.37 on vaatimus, johon on pystyttävä. Mutta tuntuu siltä, että tässä nyt ei ennätystä ajeta takaa. Hyvää vauhtia kuitenkin mennään. Birrer, Hanlon, Brami ja Niivut ja Coogan viidentenä. Birrerin kehitys on ollut melko hurja viime kaudella. Paras aika oli 8.24 ja nyt tällä kaudella siis jo 8.12. Keniahan on hallinnut estejuoksua jo monta vuotta ja kaikkien aikojen tilastossa taitaa olla peräti 5 kenialaisjuoksijaa ennen seuraavan maan parasta edustajaa. Mutta hyvä on myöskin Hanlon. Ja pitkästi taistelee myöskin Brami. Ja niin alkaa kirikierros. Ja sen pitäisi taittua alle minuutin. Ei tästä ennätystä tule, mutta hyvin lähelle kauden kärkiaikaa. Ehkä jopa sen alle. Ja nyt on kyllä ainakin Hanlonilla vaikeuksia. Brami sitä vastoin lähtee saaliin perään. Birrer, Brami ja 3 metriä Hanlon. Ja Brami lähtee ensimmäisenä tosi kovaan kiriin. Joutuu vähän sipsuttamaan esteen kohdalla ja sen jälkeen uusi rytmi päälle. Birrer nyt vuorostaan vaikeuksissa. Azedin Brami, Algeria, näyttää kirikykynsä ja lentää vesiesteen yli. Birrer perässä hieman huonommalla tekniikalla ja Hanlon kolmantena. Brami hallitsee juoksua miten lystää. Ja niin joutuu Matthew Birrer kyllä tulevaisuudessa tyytymään haastajan osaan. Brami voittaa tämän juoksun ja tekee aivan erinomaisen ajan.
Kiri on herkkä ja irtonainen ja voitto on melko selvä. 8-11-27. Birir Kakkonen, hän on kolmas. Näin syntyi kauden kärkitulos estejuoksussa. Sen tekijä on siinä Asedin Brahmi Algeria. Naisten keihäänheitto on käynnissä. Viides heittokierros ja Norjan oma tyttö Trine Hattestad, entinen Solberg, heittovuorossa. Kilpailu johtaa Chigolenko 66-76 ja nyt viides kilpailuheitto Hattestad. Hyvännäköinen kaari, irvistys ja pysyy viivan takana. Pitkä heitto menee johtoon. Sinne 67 metrin nurkille heittää tämä norjalainen, joka oli viime kaudella maailmantilaston ykkönen, tuloksessa 71 ja 44. Tämä heitto 67-22 ja norjalaisyleisö huutaa, kun Hattestad siirtyy keihäskilpailun johtoon. Siinä miehet palailevat aavistusadon jälkeen takaisin. Bisletin satane alkamassa. Cabo Bianco, Australia, 10.33 sisärataa. Sitten Okeke, Norja, vaikka on tummahipiäinen kaveri. Tässä nähdään tuo aavistuslähtö. Keltapaita on Okeke. Norjan ennätys tällä kaudella 10.40. Sitten taistelupari Linford Christie, Euroopan ennätysmies, kaksikertainen Euroopan mestari. 9.92, hurja ennätys. Siitä Tokion kaikkien aikojen sataselta. Vieressä Tukholman toissailtaisen Grand Prixilla satasen voittaja Olapade Adeniken Nigeria. Miehillä ikää 10 vuotta, Adeniken 10 vuotta nuorempi tämä vaalean siniasuinen juoksija. Viidettä rataa Osmond Ezinva, nigerialainen hänkin, Ezinvan veljesten tämä heikompi kaveri, mutta 10.09 ennätys. Ulkorataa Kevin Little USA, paremmin tunnettu 200 metrin juoksijana. Näiden miesten kesken käydään nyt hermosataa Barcelona ajatellen. Ja niin lähdetään liikkeelle. Kolmannella radalla Linford Christie, neljännellä Olapade Adeniken. Adeniken johtaa tällä hetkellä, mutta sitten alkaa Christie vyöryä. Mutta onko Adeniken voimakkaampi? Siinä ja siinä. Ai ai. Menepä siitä sanomaan. Hyvä voittoaika. 10.17. Minusta näytti siltä, että Christie rynni ohi. Mutta siinä ja siinä on. Katsotaanpa hidastuksesta uudelleen, jos sellainen tulee. Hänellä on vähän leveämpi rinta ja se saattoi ratkaista tämän juoksun hänen edukseen. Kyllä, ainakin ohjaaja on jyvällä siitä, että hän voitti. Sisältä Cabo Bianco, Australia, Okeke, Norja, Christie, Iso-Britannia, Adenike, Nigeria, Ezinva, Nigeria, Little, USA. Ja tuossa tapahtuu ratkaisu. Meneekö kolmannen radan Christie ohi vai onko Adenike sittenkin parempi? No tuo kuva ei kertonut kyllä yhtään mitään. Joka tapauksessa voittaa aika 10.17, mutta tämä taitaa kertoa jo paremmin. Kyllä näyttää siltä, että tuokuvan perusteella, että Adeniken voitti. Kyllä oli tasainen kilpailu. Jätetään se maalituomarin ratkaisuun. Sitä jauhetaan vielä kerran uudelleen. Vahvaa puristusta. Linford Christie, vaikka on 32-vuotias, on edelleen uransa huipulle ja tähtää mitalleille Barcelona olympiakisoissa. Mutta mitä tekee 22-vuotias Nigerian Adeniken, joka tällä kaudella juosi 2x9.97 ja 2x9.99. Nämä ovat kaksi aivan suverenia tässä Bisletin satasella. Siinä on naisten keihäheitto lopputulokset. Heitto, jonka näimme, riitti voittoheitoksi. Trine Svartestad 67-22. Tällä kertaa Natalia Chigolenko jätettiin kakkoseksi. Hänellä on pitkä voittojen sarja Grand Prix-kisoista. Karen Forkel oli kolmas. Siinä suukotellaan voittaja Trine Hattestadia. Ja siinä komean estejuoksun tulokset. Asedin Brahmi Algeria kauden kärkiaika 8.11.27. Reilun sekunnin hävisi Matthew Birir. Ja huomion arvosta on Ruotsin Tuomas Sparr seitsemäntenä alle 8.30. Kympin juoksu on edennyt jo 9. kilometrille ja hyvää vauhtia on kilpailussa pidetty. Ei kuitenkaan ihan maailmanennätysvauhtia, mutta ennätys onkin kova. Arturo Barrios on juossut parhaimmillaan 27.08.23. Puolimatkaan asti tämä ryhmä piti kyllä yllä ennätysvauhtia, jopa hieman nopeampaa, mutta sen jälkeen johdossa ollut Richard Chelimo, kenialaisjuoksija, sai tarpeekseen vauhtiuhdan tehtävistä. Hänen takanaan taivaltanut etioppilaispari Pita Bayesa Addis Abebe vain tyytyivät seuraamaan häntä. Ja niinpä vauhti hiipui niin, että jo hetken 3.40 metriä jäänyt nyt johdossa oleva Ranskan Tony Martin otti ryhmän kiinni. Ja hän tällä hetkellä vie kolmikkoa, koska nyt on taas Addis Abebe väsynyt. Ja kova alkuvauhti alkaa hänen kohdallaan tehdä tehtävänsä.
mutta Tony Martins, Ranska, Richard Chelimo, Kenia ja Fita Bayessa. Alkuviikosta Helsingissä 5000 metrin juoksun voittanut etiopialainen taistelevat tämän matkan voitosta. Ja tässäkin tehdään mitä ilmeisimmin kauden kärkitulos, koska 8 kilometrin väliaika oli vain noin 6 sekuntia emmeajasta. Ja kun Barrios tälläkin kaudella on toistaiseksi nopein, mutta vain niukalti alle 27.40, niin kyllä tässä kauden kärki syntyy. Mutta kuka sen tekee on sitten tietysti vielä toinen asia. Joku näistä kolmesta, Ranskan Martin, Kenian Chelimo tai Etiopian Bayessa. Tälle Ranskan Tony Martinsille ei löydy tilastokirjoista, vaikka on vahvoja tilastokirjoja kympiltä viime vuodelta aikaa lainkaan. 3000 metriä hän on juossut 7.47 ja 5000 metriä viime kaudella 13.31, joten hän on todellinen sensaatio tässä vauhdissa johtamassa Bisletin kymppiä. Ja matkaa maaliin 3 kierrosta ja kello näyttää 24.05. Joten minuutin kierroksia 3 kappaletta, niin silloin uhataan ennätystä, mutta sellaista vauhtia tämäkään kolmikko ei kyllä pidä. Se on selvä, mutta suosikkeja olympiakisoihin löytyy jälleen tästäkin kolmikosta. Martin, sitten Chelimo ja Fita Bayessa. Jo viime kaudella Chelimo uhkaili matkan ennätystä, juoksi hengelossa 27.11.18. Ja nyt 9 kilometriä 24.38.98. Ja se on edelleen 6 sekuntia hitaampi väliaika kuin mitä Arturo Barrios teki ennätysjuoksussaan Länsi-Berliinistä, silloisessa Länsi-Berliinistä. Fita Bayessa on myöskin melko uusi tällä matkalla. Häneltäkään ei löydy viime vuodelta tilastoaikaa kympiltä. Vitonen sitä vastoin taittuu häneltä nykyisin ja maailman huippujen vauhtia. Ja sillä matkalla hän tosiaan pitää tämän kauden Grand Prix-sarjassa pistejohtoa. Sillä matkalla kuitenkin tilasto ykkösenä on Saksan Dieter Baumann, mutta Fita Bayessa osoittaa myöskin hallitsevansa tämän tuplamatkan, eli kympin, aivan maailman huippujen vauhdista. Tällä vauhdilla kyllä ranskalainen rikkoo reilusti maansa ennätykseen. Thierry Pantelin Ranskan ennätys on nimittäin 27.31.16 juostu toissa kesänä. Ja pysyy sitkeästi johdossa. Chelimo toisena ja Fita Bayessa kolmantena. Addis Abebe on jo jäänyt kaarteen mitan verran, eli lähes 100 metriä. Ja kohta on alkamassa viimeinen kierros. Chelimo näytti kyllä juoksun alkuvaiheessa muutaman kerran pirivoimaansa ja nykäystaitoa. Se ei kuitenkaan riittänyt. Ja nyt on sitä vastoin Bayessan vuoro avata peli, kun viimeinen kierros alkaa. Chelimo seuraa, Martin sitä vastoin taipuu tässä vaiheessa. Ja niin taitaa voitto tässäkin juoksussa mennä Afrikkaan. Mutta meneekö se Keniaan vai Etiopiaan on eri asia. Chelimo ei luovu suosiolla. Mutta hurja on Bayessan kiri. Hän on aivan tulee kirin mieliin Mairu Gifter aikanaan 80 loistokunnossaan, kun hän voitti sekä 5 että 10 Moskovan kisoissa. Ja Chelimo on sitkeä kaveri hänkin. Ei luovuta tuumaakaan. Kiri aina tuon välimatkan kiinni. Ja niinkö kävi, että Fita Bayessa aloitti kirinsä liian aikaisin. Sen näyttää sitten maalisuora aikanaan. Kiristynyt on ilme, mutta takaa tuleekin kova kaveri. Chelimo haluaa väkisin voittaa tämän kisan, mutta niin haluaa myöskin Bayessa. Kumpi on vahvempi? Kyllä Fita Bayessa tämän kisan oli pykälä hoitaa vielä. Ja hoitaa vielä tyylikkäästi ja tekee mainion ajan 27.14.27 ja kakkoseksi sitten Richard Chelimo. Olipa hurja juoksu 27.14.27 ja tässä kilpailun yllättäjä Tony Martin Ranskan ennätyksellä. Siinä vihdoin satasen tulokset. Linford Kristi oli sittenkin nopein 10.17 lievään vastatuuleen, mutta Olapade Adeniken antoi kovan haasteen, niin kuin näimme, sama aika. Osmond Etsinva oli jo aika kaukana. Bisletillä juostaan 2.8 metrin kilpailua. Tämä on niin sanottu B-erä, mutta meille tärkeä siinä mielessä, että Esko Parpala yrittää nyt varmaan vihoviimeistä kertaa sitä 1.46.20, eli Barcelonan A-kisarajaa.
siinä Wilson Kipketer, joka oli Helsingissä hyvä, juoksi siellä ennätyksessä, oli kakkonen. Tuossa on Brian Whittle ennätys 1.45.47, eli suunnilleen Parpala luokka. Eskola on muuten tämän joukon paras ennätys. Cyril Davis USA 1.45.98 lähtee sulassa sovussa ulkoradalta Parpalan Eskon kanssa. Esko ennätyshän on vuodelta 1989 ja se on 1.45.24, eli sekunti heikompi, niin siitä huolimatta ollaan sitten Barcelonan kisarajan tuntumassa. Ari Suonea yritti rajaa Tukholmassa. Sijoitus oli hyvä neljäs, mutta aika ei riittänyt kuitenkaan tuohon kisarajaan. Sisältä lähti Ahmed Belkesam, Algeria 1.45.43, sitten Andres Diaz ja tähänkin on hankittu jänis. Vegard Roth, norjalaisjuoksija, on jäniksenä. Näin lähdetään liikkeelle ja nyt lähdetään metsästämään sitä 1.46.20. Katsotaan, miten Parpalan Eskon käy. Ainakin vauhtia pitäisi riittää, koska jos minä tunnen Rootin velekset oikein, niin alkuvauhti on yleensä hurjaa. Alta 50 Root on vetänyt, mutta katsotaan. Esko on siellä kuvaruudun oikeassa reunassa aivan viimeisenä nyt pois kuvaruudusta tällä hetkellä. Seurataan erikoisesti hänen juoksuaan. Jäniksen takana on tuo Helsingin kakkonen Wilson Kipketer. Ja katsotaan sitten, kun tullaan 400 metrin kohdalle, mikä on väliaika. Esko tällä hetkellä kolmanneksi viimeisenä. Root vetää niin kuin sovittu, hiukan kompurointia. Ja sitten Kipketer 49.88, eli aivan kuten ennustettiin, Root veti hirmuisen väliajan. Kyllä nyt on kovat eväät olemassa, vaikka 1.46.20 Esko tällä hetkellä hyvissä asemissa viidennellä tilalla. Kipketer vetää Belkesam kakkosena. Ja katsotaan nyt, miten Esko vetelee. Belkesam on tuo vihreä housu. Ulkoa tulee vahva Brian Whittle, joka on paremmin tunnettu 400 metrin juoksijana, nousee tällä hetkellä neljäntenä. Mutta edelleen Kipketer vetää Belkesam kakkosena. Esko alkaa hyytyä. Pahalta näyttää tällä hetkellä. Kipketer, Belkesam ja sieltä ulkoa rynnii voimakkaasti myöskin Terrell Davis, jenkkipoika. Kipketer, hyytyykö hän ja Terrell Davis nousee voittoon ja nyt tulee Esko ulkoa varsin mukavasti. Katsotaan, miten tässä oikein käy. Brian Whittle tämän juoksun voittaa. Parpala tällä hetkellä viidennellä tilalla ja tulee viidenneksi, mutta ei riitä. 1.46.46 voittoaika. Toinen kierros oli armottoman hidas kova ensimmäisen kierroksen jälkeen. Ja Brian Whittle ykkönen, 1.46.46. Näin siinä kävi ja Eskolle hieman päälle 1.47, ehkä kymmenyksen päälle. Joten toinen kierros kostautui. Root joutuu vielä käymään jänisoppeja. Näin on ja kyllä näyttää siltä. Tässä vielä juoksu uudelleen Parpala täällä ulommaisena vasemmalla, että suomalaisia juoksijoita ei nähdä Barcelonan olympiakisoissa 800 metrin matkalla. Valitettavasti. Brian Whittle on ykkönen, Terrell Davis kakkonen ja sitten Wilson Kipketer kolmas. Korkeusvauhtiradan päässä Tim Forsyth, Australia. Viimeinen yritys 2.28. Ratkaisun paikka tällä miehellä. Ja floppaa yli. Kas. Australian poika siirtyy korkeuskilpailun johtoon. Hän oli nuorten maailmanmestaruuskilpailussa 2 vuotta sitten hopealla, joten kyllähän hyvä hyppääjä on. Siinä vielä Forsythin tyylinäyte ja yli. Ennätys 2.31. Näin on myöskin miesten keihäänheitto alkamassa ja Steve Backlisen aloittaa ja väkevä repäisy lähtee ja keihäs lähtee hyvään lentoon ja reilusti päälle 80. Todella hyvä avaus jälleen Steve Backlintä lähes samaan kuin mihinkä Tukholmassa pystyi parhaimmallaan. 85.06 kantaa tämä heitto ja totta kai ykköseksi. Viitoseksi
5000 metrin juoksu tässä on etenemässä, mutta keihään heitossa on vuorossa Tšekoslovakian Jan Selesny, joka ensimmäisellä kierroksella epäonnistui pahoin. Johdossa edelleen Steve Backley 85.06, mutta tänä vuonna jo yli 90 keihästä nyt. Selesny nyt vuorossa ja vastaus on hurjan näköinen korkea kaari ja lentää pitkälle ohi Backlin merkin. Selvästi ohi, 1,5 metriä ainakin, 2 metriä ohi, ja Selesny siirtyy kärkeen. Tämä heitto kantaa 87.38, ja hän ykköseksi. Viiden tuhannen metrin juoksijat rullaavat rataa, maalin kohdalla 4 kierrosta jäljellä. 2 jänistä on tehtävänsä tehnyt, ja 3 miehen kärki latoo menemään. Ensimmäisenä Kenian karsintojen kakkonen Paul Bito. Sitten norjalaisyleisön suuri suosikki, osulaista Bull-seuraa edustava marokkolainen Kaliska. Ja kolmantena on Matias Tavulikura, kovamies hänkin, 13.11 miehen ennätys, ja hän oli 10.7 Tokion kansallistadionilla, tuo Matias Tavulikura. Kenian karsinat suoritettiin korkeuksissa 1700 metrin korkeudessa, samaan aikaan näytetään korkeushypystä. Toni Barton pudottaa. Toni Barton, kyllä. 2.31 on Toni Bartonin ennätys ja hänen tuloksensa tänään 2.25. Mutta takaisin tähän 5000 metrin kilpailuun. 3000 metrin väliaika oli Charles Cherryun vauhdittamana 7.51, eli tässä on menty tasaisesti koko ajan 13.05 loppuaikaan tähtäävä vauhtia, joka tietäisi maailman tämän kauden kärkitulosta. Sehän on Saksan Dieter Baumannin 13.09.03. Kaliska oli siinä juoksussa toinen, hävisi Baumannille 7 vaivaista 100 sekuntia. Tasaisesti nämä 3 tummahipiäistä kestävyysjuoksijaa kiertää yleisön kannustaessa hämärtyvässä illassa Bisletin rataa. Ykkösenä Kenian Paul Bito, toisena Kaliska, kolmantena Matias Tavulikura, jonka kotimaa on siis Ruanda. Bitokin kirikyvystä en tiedä, kun ei ole hänen koskaan aikaisemmin nähnyt juoksemaan, mutta sen tiedän varmasti, että Kaliska on kova kirimies. 4 kilometrin väliaika, 10.34. Vauhti on nyt pudonnut. Se on noin 13.10 loppuaikaan tähtäävä vauhtia, mutta kun viimeinen kilometri ladotaan yleensä rajummin, niin vielä on mahdollisuus 13.05, eli ilman muuta maailman tämän kauden kärkitulokseen, joka toistettakoon se vielä kerran, on Dieter Baumannin 13.09.03. Ja takaisin korkeuspaikalle, siellä on Tim Forsyth hyppyvuorossa, tämä Australian poika, 2.31 on hänen ennätyksensä, ja rimassa on korkeutta juuri tuo 2.31. Ja hän johtaa tällä hetkellä korkeushyppykisaa. Purukumin poskessa poika siinä keskittyy, hiukan jauhaa, purkkaa ja lähtee liikkeelle. Tim Forsyth, Australia, 3. yritys, 2.31, sivuaako mies ennätystään? Sivua ja reilusti, hulppeasti yli. Kyllä, tämä nuori mies on varsinainen korkeushyppääjä. Siinä ovat Patrick Schöberit kevyttä tavaraa Bisletin illassa. Noin, Tim Forsyth, Australia. Ja kuvakulmia riittää ohjaajalla. Reilu ylitys, oikein reilu. Siinä on Forsythin peli. Ja sitten takaisin tähän 5000 metrin juoksuun, ja sen viimeinen kierros alkaa kohta. Katsotaan, kuka on kovin. Matias Tavulikura johtaa. Kaliska kyttää toisena, ja hyvin irtonaistaa myöskin Paul Pitokin juoksu, vaikka hän on metrin pari Skaan takana. Tavulikura, ja nyt täytyy Skaa lähteä. Hän syöksähtää 300 metrin kiriin. Jan Tavulikura, jonka askel on sen näköinen, että sieltä ei kiri kovin irtova, mikä sen tietää jää. Bito kuitenkin seuraa. Kenian karsintojen kakkonen, olympiakarsintojen kakkonen, Paul Bito. Kevyen näköisesti. Ihan Mailerin askella hyvin irtonaista. Kyllä nyt on Skaa vaikeuksissa. Norjalaisyleisö pidättelee hengitystään. Heidän suosikki poikansa on tämä Kaliska. Skaan ennätys tällä matkalla on kovaa, se on 13.09, eli juuri se, mikä hän teki, mutta Paul Bitok sieltä löytyy. Sieltä löytyy Bitok, juoksee ilman muuta oman ennätyksensä. Olympiakisoihin meni
Ja hän voittaa. Raju kiri. Tuleeko maailman tämän kauden kärkiaika? Tulee. 13.08.91. Ska toinen. Ja Mattias Tavulikura joittuu kolmanneksi. Voittaja Paul Bitok, Kenia. Nimi kannattaa painaa mieleen. Pascal Thibault taisi tulla neljäntenä maali. Paul Bitok, henkilökohtainen ennätys, maailman tämän kauden kärkiaika, 13.08.91, ja Arne Hauki, olkihattu herra, Mansika kuningaskin siinä onnitteli. Keihän heitossa johdossa oleva Jan Zelesny, heittovuorossa, kolmas heittokierros menossa. Ja korkealle lähtee jälleen ja kaartaako yli 90, kaartaa aivan viivalle. Zelesny on hurjassa kunnossa. Aloitti semmoisella 22 metrin mätkäyksellä, sitten toisella 87-38. Ja nyt hän näyttää kyllä muun muassa Backlille ja varmaan myöskin hieman suomalaisille, että kyllä tsekkoslovakiasta tulee sellainen mies olympiakisoihin, että mitalitili kaunistuu. Tämä heitto on aivan hänen kauden parhaansa veroinen. 90 metrin viivalle ja Zelesny on syystäkin tyytyväisen näköinen suoritukseensa. 90-10. Siinä on monelle muulle mallia. Uusi tsekkoslovakian ennätys. Siinä miesten VR:n tulokset matkana 800 metriä. Brian Whittle voitti 1.46.44. Terrell Davis toisena, Wilson Kipketer kolmas. Ja Esko Parpala viidentenä 1.47.11. Nyt on rima laitettu 2.34. Se tietäisi uutta Australian ennätystä. Tim Forsyth, nuori hyppääjä ainoana mukana. Hän yrittää ensimmäinen yritys, 2.34. Miehen ennätys 3 senttiä alempana. Ja menee yli! 2.34 ensimmäisellään. Bisletin yleisö huutaa. Hyvä nuori mies. Jälleen melkoinen yllätys. 2.34 ensimmäisellä ja mies jatkaa yksin kilpailua. Sillä tavalla. Tässä vielä uudelleen Tim Forsythin hyppy. Noin se käy, kun sen osaa. Näin puhisee Jan Zelesny ja lähtee neljänteen heittoonsa. Alla 90-10. Jälleen raju repäisyy, korkea kaari ja pitkälle kantaa. Pitkälle menee! Todella pitkälle! Nyt on maailmanennätys vaarassa. Olikohan maailmanennätys heitto? Ei ollut, mutta ei kovin kauan siellä. 91-46, 25. tammikuuta, Auckland. Siellä Backley heitti maailmanennätyksen, raju repäisy ja tuo tuttu tokionomainen syöksy, mutta tällä kertaa valkoisen viivan takana ja hirmuinen kaari. 90-78, ei ihan maailman ennätys, mutta onpahan varoitus suomalaisille. Onpahan sarjaa. Jan Zelesny. Jan Zelesny jälleen. 4.90-78 ja nyt 5. heitto, jokohan nyt tulisi peräti maailman ennätys. Mies on ainakin sellaista kunnossa. Raju repäisi jälleen, yleisö ulvoo, kaarta, ja kauaksi! Sektorin oikea reunaa, valkoinen lippu nousee, täältä on vaikeaa nähdä kuinka pitkä se on, mutta yli 90 metriä jälleen, tuosta se lähtee. Suuntautuu oikealle, vahva saattoaskel, kaari, ja yli 90 metriä. Siis maailman ennätys on 91-46. Ja Zelesny tässä kilpailussa ennen tätä heittoa 90-78, 91-24. Nyt ollaan lähellä. 22 senttiä enää maailman ennätyksestä. Ja yksi heitto jäljellä. Siinä venyttelee tämän juoksun Matti Myöhäinen, ainakin lähdössä Johnny Gray Yhdysvalloista. Suosikkihan kyllä on. Matkana on 800 metriä. Hän on kauden lista ykkönen, 1.42.80, mutta tähän juoksuun tuli pahasti myöhässä, mutta ehti kuitenkin mukaan. Mark Everett, hänkin lähdössä Barcelonan kisoihin tällä kaudella, 1.43.67, ja Tokion pronssimies. Siinä Iso-Britannian Tom McKean, Euroopan mestari ja Euroopan hopeamitalisti. Vuodelta 86 mestaruus tuli 90. Mutta MM- ja olympiatasolla on
ollut kovin epäonninen tämä Tom McKean. Tokiossa joutui kovimpaan erään, alkuerään, jossa juoksi tuleva maailmanmestari Billy Consella ja myöskin Mark Everett, ja hän putosi siinä kilpailussa jo heti alkuerässä. Haluaa varmaan revanssin. Mukana myöskin Espanjan Tomas de Teresa. Billy Aikem, Iso-Britannia. Steve Hurd, Iso-Britannia. Robert Kibet, Kenia. William Tanui, Kenia. Atle Douglas, Norja. Vebjörn Rudal, Norja. Ja sitten äsken mainitut Mark Everett, Johnny Gray ja Tom McKean. Ja Billy Aikem siellä johdossa tällä hetkellä. Ja Johnny Gray taivaltaa kakkosena, Mark Everett kolmantena. V-erässä paineltiin hirmu vauhtia, ensimmäinen kierros peräti alle 50 sekunnin. Tässä ei toivota ehkä ihan niin kovaa vauhtia, mutta kyllä Billy Aiken pitää kelpo vauhtia hänkin. Ja 48-66, Gray kakkosena, Everett seuraavana ja sitten hänen takanaan Robert Kibet. Kyllä oli hurja väliaika, se oli tietysti jänikselle napattu väliaika, mutta ei Gray kovin kaukana perässä ollut. Gray pitää kyllä kovasta alkuvauhdista, mutta saa nähdä kestääkö sitten toisella kierroksella edes lähes yhtä hyvä vauhti. Everett edelleen kolmantena ja Kibet neljäntenä. Ja sitten sieltä ulkokautta yrittää myöskin William Tanui kärjen vauhtiin mukaan ja onnistuukin. Tällä hetkellä kolmantena ohittanut Kibetin. Gray kuitenkin karkaamassa. Milloin tulee Mark Everett, joka tosiaan otti pronssia tällä matkalla, mutta otti viesti hopeaa, koska hän juoksi alkuerissä Tokiossa, ei loppukilpailussa. Mutta nyt on kyseessä loppusuora ja vastassa Johnny Gray. Kumpi on vahvempi? Everett näyttää hivuttautuvan ohi, mutta Graylläkin on vielä voimia tallella. Mutta Everett on kuitenkin vahvempi. Mark Everett tämän voittaa. Gray kakkonen ja sitten kolmanneksi tulee William Tanui. Ja loppuaika on hyvä. 1.43.40 ja se on Mark Everettin oma ennätys. Sillä lailla. Ja hyvin kyllä Johnny Graykin juoksi ajatellen sitä, että verryttelyaikaa jäi hyvin vähän täällä kentällä. Mutta kelposuoritus häneltä vielä parempi Mark Everettiltä. Loistava kaksikko Yhdysvalloilla lähettää olympiakisoihin tällä matkalla taistelemaan mestaruudesta. Ja hyvä oli myöskin kisan kolmonen William Tanui ja hyvä oli koko juoksu. 1.43.40 on voittoaika. Tässä nähdään, miten Jantse Lesni heittäytyy kuudenteen heittoonsa ja jälleen se kantaa hurjan kauaksi. Todennäköisesti nyt tuli maailman ennätys. Se on 91. Oho, oho. 94-74. Uusi maailman ennätys. Ja katsokaa tuota sarjaa. Ensimmäinen heitto oli noin 20 metriä, mutta sen jälkeen alkoi tapahtua. 4 heittoa eli 90 metriä ja viimeisellä uusi loistava maailmanennätys 94-74. Ohjaaja missasi sikäli lähdön, että hän näytti hyvin pitkään 800 metrin juoksutta juhlaa takasuoralla ja kuin varkain Jantse Lesni pääsi repäisemään uuden maailmanennätyksen 94-74. Hän on koko päivän seurannut kuin hai laivaa Miklos Neemettiä, ja Neemetillä oli bussissa, jolla tulimme, melkoinen säkillinen uusia keihäitä mukana, jossa luki Neemet Javelins. Toivotaan, että ne ovat hyväksyttyä mallia, eikä niissä varmaan mitään nirhaumia ole. Olipahan hurja heitto ja hurja sarja. Jantse Lesni. Saman aikaan on lähdössä naisten 800 metrin kilpailu, mutta senkin alku myöhästyy tämän hurjan Bisletin keihästuloksen takia. Aivan maailman huippu naisia on tässäkin juoksussa mukana. Ja hyvin eksoottisista maista. Maria Mutola, Mosambik, Letitia Brieste, Surinam ennen kaikkea. Diane Edwards, Iso-Britannia ja siihen nimilista ilmestyykin. Tämä Surinamin Letitia Brieste oli viides Tokiossa ja juoksi myöskin 1500 hyvin, oli sillä matkalla 9. Maria Mutola oli vieläkin parempi, pykälä ylempänä. Hän oli maailmanmestaruuskilpailuissa 4. Ja juoksi, tai on juossut 1.57.63 opiskelee Yhdysvalloissa. Siinä Maria Mutola, tyttö, josta puhuin, opiskelee Oregonissa. Ja näin lähdettiin liikkeelle. Tässäkin pitäisi olla hiukan jänishommia niin, että päästään kunnon tulokseen. Ei nyt sentään ehkä ihan maailmanennätysaikaan, mutta reilusti alle 2 minuutin.
Ja tyttö on enemmän kuin ratoja, mutta hyvin sopuisia antaa. Ei mitään tönimistä ja niin lähdettiin menemään. Inna Jevsejevan pitäisi olla tämän juoksun vauhdittaja. Hän on kuitenkin tällä hetkellä kakkostilalla. Jevsejevan ennätys 4 vuoden takaa on 1.56 tasan. Ja hän oli Soulin olympiakisossa tuo violettiasuinen pitkä imenjuoksija. Hän oli Soulissa 6. Vauhdittaja on Jasmine Jones, USA. Jevsejeva kakkosen. Ja näin täyttyy kierros. Jevsejeva ottaa vetopaikan. Väliaika 57.96, ihan kelpo väliaika. Ja sitten siellä on Brieste ja Mutola myöskin kärjen tuntumassa. Samoin Ella Kovac, ja Ella Kovac nousee kakkoseksi. Hänet oli ihan unohtaa, Euroopan mestaruuskilpailun 5. Tokion pronssimitalinainen. Jevsejeva johtaa, Ella Kovac kakkosena, sitten Brieste ja Mutola aivan rinnakkain. Kovac menee kärkeen. Hänellä on hyvin lennokas, kaunis, matala askel. Jevsejeva juoksee hiukan jäykemmin ja alkaa pudota. Ella Kovac vetää. Kovacin ennätys on siellä 1.57 paikkeilla. Mutta tuleeko sieltä takaa yllätys? Letitia Brieste, Surinam, maailmanmestaruuskilpailujen 5. Ja nyt sieltä nousee vielä Mutolan Marjakin. Ja Marjako tämä homman voittaa? Tiukka kamppailu. Kovac vai Mutola? Mutola 1, Kovac 2, Brieste 3. Siinä oli se juoksu 1.58.47. Oikein mukava juoksu. Marja Mutola, Mosambik. Tässä komean 5000 metrin juoksun tulokset. Siinä syntyi maailman tämän kauden kärkiaikatekijänä Paul Bito Kenia. Khalid Ska lähelle ennätystään. Ja myöskin Mattias Ntabulikurra Ruanda hienosti 13.13.62. Miesten 800 metriä oli hurja vauhtinen. Maa Käveret 1 omalla ennätyksellään. Voitti Johnny Grain 10, William Tanui 3. Ja Atte Douglas 5. juoksi Norjan ennätyksen 1.45.15. Ja näin Audun Boisenin ennätys ei koskaan täyttänyt 37 vuotta. Se olisi tapahtunut elokuun 3. Lähtöviivalla on kova ryhmä mailareita. Alkamassa Oslon illan päätöskilpailu, unelma maili. Ja siinä on suur suosikki totta kai Nureddin Morseli, viime vuoden maailmanmestari 1500 metrin juoksussa, mutta tänä vuonna hän on kerran joutunut taipumaan. Vastassa oli silloin Gennaro Di Napoli, joka nyt loikkii siinä 4. koko valkoisessa asussa ja matkana silloin 1500 metriä. Ja myöskin Helsingin maailmankisoissa hän joutui tosi koville, vastassa silloin Mohamed Suleiman Katarista, ja hänkin on tässä juoksussa mukana. Mukana on myöskin Joe Falcon, joka varmaan mieluusti muistelee Bisletin rataa. Hän on voittanut täällä kerran. Juoksi silloin ennätyksensä 3.49.31. Johdossa on tällä hetkellä Ray Brown, joka vetää ensimmäisen kierroksen. Ja ennen kuin se täyttyy, ehdin kertoa, että kovatasoisen kympin voittajan Pita Bajestan voittoaika oli mainio 27.14.26. Toisena Richard Chelimo 27.15.53. Ja kolmas Ranskan Tony Martins 27.22.78. Väliaika on hyvä 55.13. Ja minä kerron, niin kuin kaikki näitte, Jantse Lesni, keihään ei tuossa uusi maailmanennätys 94.74. Toinen Steve Backley, 85.06 ja entinen maailmanennätysmies. Kolmas Nigel Bivan, Iso-Britanniasta hänkin, 81.48. Ja edelleen Ray Brown vie joukkoa mailin juoksussa. Steve Crammin ennätysjuoksussa ensimmäinen 4. taittui aikaan 56.01, joten aikataulussa ollaan hyvin, mutta täytyy muistaa, että Crammin juoksussa loppu oli todella hurjaa. Kakkosena tällä hetkellä Jonah Birir Keniasta. Nuorten maailmanmestaruuskisoissa 2 vuotta sitten 2 ratakierroksella hopealla. Ja ilmeisesti hän jatkaa sitten, kun Ray Brown on tehnyt oma tehtävänsä. Hänen takanaan 3. Espanjan kova Fermin Cacho. Halli MM-kisoissa 2. ja vuosi sitten Tokiossa
1500 metrin juoksussa viidentenä. Ennätys on hyvä 3.32.03 ja maililla 3.50.74. Luen nopeasti naisten 800 metrin juoksun kolme parasta. Voittaja Maria Mutola, Mosambik, 1.58.46. Toinen edellä Kovac, Romania, 1.58.55. Ja kolmas Letitia Brieste, Surinam, 1.58.77. Kärjessä siis Jonah Birir, sitten Fermin Caccio, Gennaro Di Napoli ja sitten pientä tönimistä kaarteessa, mutta sehän kuuluu tämän juoksun rytmiin. Neljäntenä tällä hetkellä on Kenian David Kibet. Koko joukko vielä hyvin koossa. Ja näin tuulta halkomaan Fermin Caccio, Gennaro Di Napoli, sitten David Kibet ja Nureddin Morseli seuraavana. Ja Rachid El Bazir. Siellä keskellä ryhmää myöskin hakemassa sopivaa hyökkäysasemaa. Caccio, Di Napoli, Kibet ja Morseli. Ja takaa on tulossa Jim Spivey, aina yllätys valmis. Roomassa jo kolmantena pronssilla tonni vitosen maailmanmestaruuskilpailuissa. Ja nyt Morselin kiri alkaa, mitä vastaa siihen sitten Di Napoli. Morseli tällä hetkellä vahvin, sitten tulee Kibet vahvasti. Morseli on karkaamassa, mutta Kibet tämän juoksun voittaa, kyllä. Mailin mestari tänään on Kibet, Morseli kakkosena, Spivey kolmantena, 3.52.33. Niin on Bisletin huumaava urheiluilta ja yö ohi. Eipähän tämän parempaa yleisurheilutapahtumaa kuvitella saata, ehkä Zürich vetää tälle vertoja. Kiitoksia hyvät katselijat, jos olette jaksaneet valvoa kanssamme tässä hienossa urheilutapahtumassa. Hyvää yön jatkoa, näkemiin ja kuulemiin. Grand Prix kilpailu.